Tietenkin se on vitun lit, kun meidän piti lähteä laivalle. Ja koska mähän en sinne tarvi paljon, se on basically vaatteet, lompakko ja GoPro, niin mä menisin, että joo, mä kerkin aamun pakkaa. Mutta mulla oli puhelin äänettömällä, kun mä nukuin. Ja mulla meni tosi myöhään viime yönä, kun mulla videonuppaaminen kusi niin kuin ihan kunnolla. Se ei vaan halunnut mennä YouTubeen. Niin mä oon nukkunut vaan 5 tuntia. Mun myös piti siivoa tää pöytä aamulla, mutta vitut siitä. Siinä on siemeniä, siinä on siemeniä, siinä on vettä. Tää pitäis riittää Pepelle pariksi päivää. Mm. Mitäs hemmettiä? Nyt me jätetään tämmönen ruma hauva meidän tärille ja lähetään junaan. Santtu, mites toi laihdutuskuuri? En mä sellaista jaksa harrastaa ainakaan tällä matkalla. Munkin pitää muuten jossain vaiheessa alkaa blokaamaan. No niin, Antti, mitä me mennään tekemään? Mä menen ostaa suolapähkinöitä satasella. Ok. Antti, ollaanko me taksi? Mahdollisesti. Kato homoja. Kuinka paljon BDSM-ää Ari Hyliä pystyisi tehdä ton jään kanssa? Kuinka paljon BDSM-ää? Antti, löydetäänkö me vielä hytti? En mä tiedä. Löysimme hytin, jätimme Mutsi ja Santu. Ne on tossa ulkopuolella. Ei avata ove. Mä lukitsen. Huoneen esittelyvideo, tuolla on vitusti vettä! Kaksi sänkyä, ne. Tässä on meidän kauneuspaikka. Kato niin siellä. Minä. Mä otan hupun päähän, mun hiukset on huonossa. Sitten, niin on Antti. Sitten, vessa unboxing. Siinä on pönttö, sinne kaa. Kattokaa, mikä täällä on. Toimi. Noin, uju, kattokaa. Mikä vittu tää on? Täällähän on meidän hytti. Tässä on hytti unboxaus. Tekis nadisti mieli, mut mä veikkaan, että täytyy olla siis kuvaa mahdollisimman paljon, että saadaan sitä 10 minuutin AdSense. Mäkin vakastan 10 minuutin AdSense. Mä haluun pähkylöitä. 17.00. Eikö sitä, onks toi niinku Suomen aikaa vai niinku... Paljonko meillä on vielä aikaa? Mitä se on? 5, eiks? Joo. Niin tunnin, eiku vähän alle tunti. Siljakonferenssi. Antti, onko siellä se pallomeri? Kallu. Ei ala lavelle! Homma. 5-12. Antti, pallomeri on 5-12. Mä oon 12. No se on hyvä. Kaikki jäädään Harri Hylköön. Harri Hyljö, äädäkää Harri Hyljö. Se laittaa hyviä nudeja. Läski. Tokaa pojat vittu. Tax free aukee 5 minuutin päästä. Miettikää sitä. Onko kylmä? Okei, täällä on mun setit. 6 packi. Vantaa olisi ollut järkevämpi ottaa 24 packi. Se maksaa vaan 2 euroa enemmän, mut loppu lihasvoima kesken. Sitten on 2 suklaalevyä. Paketti vittu purkkaa. Täällä on kai 3 pussia. Niin ainakin lukee tossa. Joo, 3 pussia purkkaa. Pussi tappel sipsejä. Näitä on ihan vitu hyvin. Yhteensä 25 g. Antti, näytä sun setit. Mulla on 6 packi Coca-Colaa, hubbabubbaa, koska hubbabubba on 5/5. Tukkia, koska se on vitu hyvää. Juustosnäksiä, koska mä oon ylipainoja, ja geishaa, koska mä oon tyttö. Ja purkkaa. Niin, koska mun henki haisee pahemmalle kuin 1000 juutalaista vankilassa. Paljon tää maksaa? 26,55. Ja sitten olisi vuorossa Antti yrittää uhkapelata. Antti, näytä taikaten. Tää tulee kohta partia huutaa. Moi, nää on sit kans K18. Voi vittu. Hienosti. Ihan muna. Onne vetää kaikki läpi. En mä voita mitään.
Okei, vittu, 2 euroa tästä. Miltä tuntuu? Tää vitu jutku. Pomois on syntiä! Antti Däpää. Voi vitunee. Markus ja Marttius. Aata Markus ja Marttius. Oh. Ootteks te videolla? Ootteks te videolla? Joo. Mulla on kamera mukana. Netiem. Moi. Moi. Onks onnellinen? Iloisempi kuin ikinä. Skrrra! Tarvitaan sellainen kaksosana. Antti, kaksosana. Nyt siinä lukee gay. Hei Antti, turvallisin paikka lapsille on korin aukottoman seinän vieressä. Vaatteiden, sormien tai varpaiden joutumista kynnysrakoon tai oven väliin on varottava. Kaariplatse för bärn en vid korrakör uta uppe. Aika homolta kuulosta. Pääsin karkuun. Isä persekuvia pillu ämmä. Vitun Santtu. Muuten jos joku haluu tyttöystävän, niin Santtu varmaan menisi aika hyvin, koska sillä on ihan vitun isot tissit. Ja sitten sillä on niin paljon rasvaa, että kikkeli ei näy, niin siinä sen kikkeli kohdalla on vaan reikä. Kattokaa tonne ulos. Siis kuka haluis mennä tonne? Ihan oikeesti. -18 astetta. Mä en kiinnostaa yhtään mennä Ruottiin. Noni Antti, mitä mä tehdään? Me mennään Ruottiin. Ui juku. Sitten kun pystyy, että me päästään maihin. Mä olen Suomen kansalainen, mulla on oikeus mennä Ruottiin. Niin. Mulla on kaikki paperit mukana, vittu. Täti passia en omista. Mutta eihän sitä Ruottia kyllä siellä tarvitse. Kuka ne edes muuten kysy papereita muuten kaikille? Ei ne kysykään. Vaikka menis Viroon, sinne tarvitaan passi, mutta ei ne ikinä kysy passi. Boys, we made it to Sweden. Wup, wup. 5/5. Ei onneksi kuumottanut tai mitään, tiedättekö sitä, kun me käveltiin sieltä ulos. Niin sieltä vaan tuli joku 5 semmoista vitun isoa tullivirkailijaa ulos sieltä jostain vitu kopista. Just silloin, kun me käveltiin siihen kohtaan, missä ne tuli. Mutta onneksi ne ei ollut meidän perässä, niin niitä ei kiinnostanut vittu. Siinä oli vain jotain 3 ählämiä, jotka vaan katsoi taakse ja siellä on. Niin ja lähti toiseen suuntaan. Niin. Siis me ollaan niinku 20 asteen pakkasessa. Vittu kävelemässä jonnekin satana mäkkäriin. Sitten Agua on vittu 20 asteen lämmössä. Taimaassa koskettelemassa pippelityttöjä. Me vaan kärsitään täällä. Sillä on hauskaa. Mitä vittu me ollaan tehty? Me ollaan köyhiä. Tossa on GameStopikin. Me löydettiin meidän paikka. Se Ruottis käyminen oli Antti virhe. Niin olikin. Siellä oli kylmä. Siellä oli siis... Rekit, en muista milloin viimeksi on ollut noin kylmässä. Niin kuin -20 astetta tai jotain. Se tuntui talvisodan saalta. Siis se oli ihan vitun kylmä. Ja sit me ollaan liian burgereet. Me ei uskallettu edes ostaa ruokaa, kun me ei puhuta samaa kieltä. Niin. Se kuulostaa vitun tyhmältä. Sanoo sen muutenkin englanniksi. I'll have a cheeseburger meal. Small coke. Mä saan sanoa ruottiksi. Jag heter ja sex. Vittun kova. Peruskoulu läpi näillä 3 Ruotsin sanalla. Siellä menee homoi. Niin se kerroksen valitseminen auttaa yleensä sinne alas menossa. Vai olemmeko samaa mieltä? Ei mitään hajua. Sitten mennään vai? Vittu POV. You look gamey. Tää on hyvä. Antti ei tämpe. Antti. Jaa mistä? Sitten kahvista. No. Anna mun maistaa. No niin, nyt lähtee. -5/5. En mä varma, mutta se taisi mennä jo päälle.